Niin. Meidän filmi. Ollaanpa sitä Vaikka minä tuossa ehtinen YouTubessa, Etkä. Ei mitään, sanoinko mä tuon ääni? Ei mitään. Olen hieno mies, Kyllä Piskellä kuuluu ihan kippua usein. Lepa! Ei tarit. Kalvan oikeaa pyllylle. Ei tarit. Kalvan oikeaa pyllylle. Meistä tähän tuossa surolta väliin. Tekis mieli sanoa, että turpa keisillä Elvis on aina kuningas ykkönen. Ja raitisko tässä piti olla? Hyvät joulut vuotta. Ja juhannukset. Ja vapuut pitää näitä nyt auttaa. Mittareet! Kalvan oikeaa pöllylle. Minäkin saat. Minä toin pelottamaan meitä. Oi perjantai ja kengi haus. Vedän roolia ja roolihahmo kaipaa etanoolia. Mulla on sinun puhelinta täppärille naisille, voi Minä sanoin lopussa, että se oli vittu se HSN toimittaja, saatana! Perkele! No minä sanoin nyt koko matka. Jaksa, kyllä sinne Naimaan pääsee.